muuta hyvä pehtiä, näkö ihan yhden tähdenkin sain siellä. En tiedä kyllä mistä, mutta jostain se tuli sitten. Miten itse peli alkoi vähän huonosti teillä? Se on heti omissa siinä, mutta aika nopeasti päästä sitten. Taas tarvittiin tommonen pieni herätysliike tuolla noin. Ei näitä pelejä aina kävele läpi. Jaro oli tosi vahvasti. Kyllä sitten taas parannettiin sit peliä, Massitekin kulmasta maaleja. Sitten se Aksun maalisi ja taas tuli se kolmaskin ihan nopeasti ja sitten oli käytännössä peli on pitkä. Mitä mieltä olit Jaron puolustuksessa? Sait hyvin haastaa siinä ja aika paljon juoksupalloa tuli siinä. Niin. Joo, ne pelasi aika ylhään linjaa, että siinä tarvitse lähteä vastaan ja nopea pystyyn, niin ne jäi seisuville jaloille molemmat. Sinänsä, joo. Eli sulle kelpaa tommonen vastustaa, että sulle käytännön siholle, niin täytyy sit tilaa sieltä selussa. No ja tommosia hitaat isoja jätkiä, niin ne on vielä parempia mulle. Joo, tossa vastustaa myöskin teillä on pari taas nuorta tähtiä, Simon Skrattelas siellä ylhäällä. Niin eikö kiinnittää yhtään huomioon, mitä vastustajat jo pelasivat? Että oliko teidän pakka hyvin kasassa? En mä yhtään kiinnittää huomioon, mitä siellä sitten tapahtuu. Keskityy omaa pelaamiseen ja miten joukkoon pelasivat. Nyt torstaina sit sama jengi tulee uudestaan vieraan, niin pistetäänkö paremmaksi vielä? Joo, silloin voisi iskeä taas pari häkkiä tähän. Tää on hyvin sisällä. Onko se hyökkäillä, että joukkueen peli ilahduttaa, mutta pitää sittenkin päästä kuitenkin maalin tekemään kireihin? Ei sitä koskaan voi olla tyytyväinen, jos ei maalin tee. Vaikka se peli sujuu hyvin ja siihen pelaamiseen on tyytyväinen. Ja totta kai eka sen se, että joukkueen voi lähtyä sinne maaliin. Niin silloin aina pitää jotain parannettua. Joo, ja uskot, että tämä on tavauskokoonpanossa? En tiedä yhtään. Joo, no, sen tiedä. Yes. No niin, kiitos.